Olen Minna Martiskainen ja työskentelen Espoon seurakuntien yhteisessä diakoniatyössä näkövammaistyön diakoniatyöntekijänä. Työssäni kohtaan eri-ikäisiä ja eriasteisesti näkövammautuneita tai täysin sokeita henkilöitä. Suurin osa kohtaamistani henkilöistä on ikäihmisiä. Työskentelen koko Espoon alueella ja teen tiivistä yhteistyötä pääkaupunkiseudun näkövammaistyöntekijöiden kanssa. Sen lisäksi yhteistyötä on erityisesti Espoon seudun näkövammaisten ja Helsingin ja Uudenmaan näkövammaisten kanssa. Näön osittainenkin menetys ikääntyessä aiheuttaa henkilön elämässä yleensä jonkinlaisen kriisin. Osa ihmisistä pystyy käsittelemään näön menetykseen liittyvät tunteet ja elämään siihen liittyvien muutosten kanssa, mutta toisille se on iso elämänmuutos, jota on vaikea hyväksyä. Seurakuntien näkövammaistyö pyrkii olemaan ihmisten tukena mahdollistamalla erilaista vertaistuki- ja ryhmätoimintaa. Sen lisäksi järjestämme erilaisia tapahtumia, retkiä ja leirejä. On tärkeää tukea ja auttaa ihmisiä lähtemään liikkeelle ja tapaamaan muita. Tarvittaessa käy myös kotikäynneillä. Työn ja kohtaamisten sisältö muotoutuu sen mukaan, minkälainen tarve ihmisellä on. Se voi liittyä henkiseen tai hengelliseen tukeen, tai se voi olla tukemista ulkoiluun ja sosiaaliseen kanssakäymiseen. Näkövammaistyössä toimii myös aktiivinen vapaaehtoisten joukko, opasystävät. He tukevat näkövammaisia henkilöitä ulkoilussa tai lukevat heille kirjallisuutta. Koen tekeväni merkityksellistä työtä kohtaamalla ja auttamalla niitä henkilöitä, jotka jäävät helposti yksin. Työn merkityksellisyys korostuu yksittäisten ihmisten kohtaamisissa, kun olen päässyt kulkemaan ja jakamaan pienen hetken heidän kanssaan. Näkövammaisille itselleen toivon, että he saavat kauttani toivoa. Toivoa siitä, että he pärjäävät ja että he eivät ole yksin. Ja toivoa siitä, että Jumala pitää meistä kaikista huolen.